Me ollaan tosiaan Pakkalan palloseura, Jesters-niminen joukkue, eli 0-0 ikäryhmän joukkue tuon Vantaan Pakkalasta. Ja joukkueen taustat tulee kuitenkin jääkiekosta, eli on Jokereiden 0-0 ryhmä. Ja joka ikinen meidän pojista on aktiivikiekkoilija, mutta harrastejalkapalloilija. No, jos tavoitteesta puhutaan, niin ensimmäinen on se, että harrastaminen pitää olla hauskaa. Eli lähdetään siitä, että lähdetään noiden pelaajien eli poikien ehdoilla liikkeelle. Mieluummin niin, että pojille jää hyvät muistot, että siinä vaiheessa, kun heillä itsellä on lapsia, niin muistaa, että on itsekin käynyt pelaamassa. Tekee nyt töitä ja se keskikenttä. Ja jalat käy. Alas ylös. Ei muuta hei. Yksi äijä saa olla vapaana. Kyllä, kädet veken ympärille. Miksei vekin tarvitse jo mennä keskellä? Nyt otetaan tää! Voitetaan tää! No niin! Go! No, onnittelut voitosta, voititte 1-0. Mitä peli meni omasta mielestänne? Ihan hyvin se meni ja paikoista laitettiin sisään ja hyvin. Ja maalivahdit ei päästettänyt yhtään, eli varmaan ihan tyytyväinen omaa peliä, vai mitä? On jo ihan tyytyväinen, että joukkueen voitettiin. Mitä tavoitteita teillä on tässä turnauksessa? Finaaliin voi mennä ja voitetaan.